Okei, terve täällä Jesse Juu pelaamassa Minecraft-servereitä. Täällä tosiaan on mun kaveri, Petrus Karu, se näytti siinä joskus. Ja me pelataan TNT-craftia täällä. Meillä on yksi hyvä home, jonka koordinaatteja en tuu näyttämään ikinä. Tässä pitää tehdä pari asiaa. Okei, mutta tosiaan ja tää on kyllä tänä illana niin tää on hieno ja tässä se on mun kamu Petrus Karu, jee. Joo, nyt niin me ollaan kuvatkin sama skinissi huoria. Tapaan on Temmi, mikä tappoi Petteren tästä. Petrus Karun tappaja on tapettava. Ei. Sori, mutta tää meni nyt vähän persille tää. Ei kakota. Ei. Kerinyt vaja minuuttia puoli kuvata ja kuoltiin heti taloaloitusvideolle. Täällä on mun hyvät kamat. Mennään PvP-ttämään näillä vaikka. Sori, tää voi lagittaa, enkä me oikein keksi siihen mitään enää. Tän jälkeen, kun hetki muuten keksinpäs. Noin. Tän pitäis auttaa. Mitäs kaikkia siellä on? Ei paljon vihuja. Okei. Jos ootatte näitä kohtia, näitä Timu Full PvPtä. Mä oon aika huono näissä, mutta tää ainakin omasta mielestäni on huono. Mutta en oo mikään huono, mutta en oo kyllä mikään paraskaan. Mitä ihmettä, ai. Näkyy mitä kakkaa. Okei, tästä lähtee Dragoni Brace. Tästä lähtee Pwn. Meikä Pwnaa tästä kaikki. Pwnaan ja Paton. No Pwnaan niin nimenomaan kaikki vittu. Noniin, kattokaa. Siinä meni yksi tyyppi. Ai vittu. Näkymätön kusi. Juosta tässä karkku ihan reilusti. Ollaan ihan reiluja ja lähdetään bilis. Ei pärjätä enää. Ei pärjätä enää Timu Fullessa täällä. Tässä on joku nuubi. Ei nuubi. Vää. Kolmonen parempi miekka. Okei, tässä ollaan kestetty jo aika hitoon kauan. Missäköhän se tulee?
puolesvälistä video ja ei oo niinku, meillä ei oo mitään mahiksi voittaa tätä tappelua. Vittu. Okei. Se oli siinä hieno. Mä niinku pärjäsin tällä Timu Fullessa, vaikka mulla olisi liekkimiekka ilma. Se liekki on se, mihin me turvaan Timu Fullessa, me en muuta pärjää. Mutta niin. No niin, siellä on joku tyyppi, joka lähti. Se lähti ikään kuin ylistämään valkoisen kotiin. Kivaa, mä en tarvitse niitä mihinkään. Trollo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 l
Mutta vaikka tosta. Siis tosta. Ja tosta. Ja vaikka tosta. Nyt mä tiedän, että mä on ihan sikaa tyhmä, kun mä otan tämmöset nuubikamaat. Otan timut chestplatein enkä mitään elkkapotia. Mä tiedän olevani tyhmä, mutta mä tykkään haasteista niinku nimenomaan. Tän PvP-kerran jälkeen vois vaikka alkaa lopettelemaan. Petruksella on kyllä kauhean mua TPtä. Karulla siis. Joo, ja... No niin. Oisko? Onks tuolla leikkaleimiekka? En tiedä. Tappelemaan enchamentetta. Tapoin sen kaverin. Mistä missä elpymisen? Mä vähän mietin. Koska... Missä äsken elpymisen? Ihan varmasti. Tai voiko sillä lagittu tällä spawni-alueella? Onks ihan sairasti? Mä tiedän sen jo itekin, mutta... Mä en niinku sille itse asiassa voi mitään. Tää meni vähän ihan huonoksi. Tää PvP. Okei, mä en nyt ymmärrä. Okei, mutta mä lopetan tän videon tähän. Ihan just vois ehkä... Joo, tänne tuli ku toinen tiimi. Mä... Koitan tappaa. Tai no, en koita tappaa, vaan... Kuolen niin. Miksi ne juoksee karkkuun? Niillä on 2 timua.